Anna mennä simpaa sitten. Mulla on pientä flunssaa päällä, mä en haista hirveesti. Oho! Katsos minkä suikirro. Joo. On hyvä. Tää on kyllä hyvä makuinen. Tää on niinku sellanen yberiso juustosuikirro. Vähän makea tuo makuun. Ei kyllä maistu chutney ollenkaan, mitä siinä paketin kyljessä lupaillaan. Annan 3,5. 3,5. Selvä. Ilmoi pidellyt. No mitä? Vähän alkoi arveluttaa, että meidän päätös lähteä vuorille aurinkoisen rannan sijaan. Täällä ei ole kauhean hyvä keli. Jälleen ihan upea paikka. Nää Etelä-Afrikan luonnonpuistot ei kyllä todellakaan jätä kylmäksi. Ihan mahtavia maisemia, niin kuin joka paikka täynnä. Ihan sama mihin katsoo. Krapulapäivä juhlistukseksi päätettiin ottaa tämmönen kevyt haikki tämmöisessä kansallispuistossa, minkä läpi me ollaan ajamassa. Tän pitäisi olla joku vähän alle tunti suuntaansa. Se on kuitenkin ympäröivien kukkuloiden päälle. Mä oon tullut joku frikki 100 metriä. Mä oon ihan kuollut. Jere painaa menemään tuolla jossain edessä. Se vissi otti eilen vähän rennommin, niin se ei ole niin kuollut kuin meikäläinen. Mulla on vähän kunnon flunssa päällä tuossa. Heille. Krapula tulee kyllä flunssa. Flunssa on. Ei kun mut sitä mä oli niinku sanomassa, että krapulan korvan mun flunssa. Sama olo. Mut tästä on toive, että se menee ohi sen tää kohtsille. Aika jyrkkä. Hieno spiikki. Vimpään päällä hieno. Pulitzer-kama. Pulitzer-kama. Nyt on vähän pettynyt olo. Me kysyttiin, että meneekö se vuoren huipulle. Joo, kaikki menee vuoren huipulle. Ei mennyt. Hyvä kuva vai? Tuli hyvä kuva. Hieno maisema. Poikkeus vahvistaa sen. No niin, sikaliikettä. Sikaliikettä. Jäädä polulle tukkimaan. Pua.
Tuliko kiva kämppä hommattua? Me otettiin self-catering kämppä. Se oli niinku 20 € per henkilö. Me saatiin 2 niinku asuntoa. Molemmilla oma keittiö, kylppäri, poreammeli ja överi. Molemmilla on oma iso parveke ja grilli. Niin kuin asiaan kuuluu. Toi kamera kuvaa vuoristosta timelapse. Käytetään tätä Braitukseen. braai eli grilli, eli barbecue. Meillä on toinen kaasugrilli, koska ei ole hiili. Siellä on nyt liekki päällä. Ja nyt pistän lihaa tulille. Pihvi 2 kappaletta murjotettua naudan sisäfileettä. Maksoi 1,90. Oh yeah! Näyttää hituus epämääräiseltä tuossa. Hyvät soosit. Paikallista koota. Paikallisen tapaan. Valkoviini jäillä. Kyllä. Kelpaa katsella auringonlaskua. Kyllä. Onko sillä pörriäisiä? Siis Hot and Spice chakalaka. Mitä löytyy tämmöisestä pienestä vuoristokylästäkin kaupasta. Ihan siis tölkissä valmiit kasviksi ja soosis. Ihan päällikkötavara. 5 tähteä. Se on tosi tulista ja hyvä. Kauti, että on potkuu paljon tässä näitä. Mikä tää oli? Chakalaka. Chakalaka! Chakalaka! Very hot and very spicy. Tämmöstä olisi kiva saada Suomestakin. Poppamies. Poppamies. Vinkki, Vinkki, vinkki. vinkki. Chakalaka. How about it? Kiitos, oli hyvää. Tämmönen näköinen narrikka tuli kattelemaan illalla. Etelä-Afrikassa on hyvä meininki näillä huoltoasemilla. Täällä on kaikissa niinku täyspalvelu. Itse ei tankata missään. Ikkunat pestää sun puolesta vakkarina. Niinku tässä nyt pestään. Ja lopuksi on vaan tapana jättää pieni tippi. 50 senttiä euroina on semmoinen standarditippi, mitä kuuluu jättää aina. Mikä on aika kohtuullinen hinta siitä, että joku pesee sun tuulilasi ikkunat aina ja tankkaa sun puolesta. Itse vaan rötvää autossa ja sanoo täyteen. Eikö näin? Nyt me ollaan menossa Lesothon. Me ollaan kaivettu valmiiksi passit. Ja toi lappunen, mikä me saatiin vuokrafirmasta, me saadaan viedä tää auto Lesothon. Lesotho vaikuttaa vähän okeammalta kuin Etelä-Afrikka, mutta näillä ei mene kauhean lujaa. Ei. Tilastot on tylyjä. HIV 24%. Eli joka 4. Ai. Työttömyys 45% suunnilleen. Minkä aika hyvin näki, kun ajeli tuosta pääkaupungin läpi, että siellä aika paljon jengi vaan notkuilee. Jep. Ja lukutaito oli ihan kohtuullinen 85. Niin.
hotelli oli täynnä. Mut se heppu pystyis hommaamaan jonkun ihme mökin jostain, mihin me pitäis olla makupussit ja systeemit, mut hän kuulemma järjestää meidät kun lakanat sinne. Nyt on aika jännitysmomentti, millainen mahtaa mökki olla. Tuomio tulee tarpeeseen, voi helvetti. Niin. This is cockroach country. Jep. Ei tää nyt niin hirveen pahalta näytä. Sä hajoat työllä. Voi olla, että siinä vaiheessa kun sähköt sammuu ja alkaa rapina, niin voi olla, että siinä vaiheessa ajoo, mutta ei mä nyt aika vielä. Muistaaksä Jere tänään, kun opittiin näistä rakenteista, niin mitä tää seinämateriaali on? Vähemmän paskaa. Jep. On tässä pieni kontrasti eiliseen majoitukseen. Hintakin on huimat 8 € halvempi. Niin et käydään vaihtaa tää 9, kun otettiin 2 suoraan. Onko mitään? Kyllä sut on vähän nähty jo. Onks tää niinku se, missä me halutaan olla 2 yötä, ettei se niinku viime yön tai edellinen? Onks tää nyt se? No molemmat oli oma tavallaan ihan sairaan hyviä paikkoja. Niin. Ei jääty yöksi toista yötä, kun on kiire. Sitten tää me ollaan 2 yötä. Lehmän Niin, paskamaja! Otetaan aamuksi ponitrekki. Sitten me lähdetään vittuun täältä niin nopeasti kuin pystyy. Suoraan raja yli takaisin Etelä-Afrikkaan. Morjes! Varattiin nyt poniretki huomiseksi. Kysyttiin, että onko siellä semmoista, mistä pääsisi vuoren päällä, kun meillä on vieläkään päästy vuoren päällä. Ei ollut, eikä pääse. Mutta me mennään sitten jonkun vesiputous katsomaan huomenna aamulla. Ja myöskin me peruttiin meidän varaukseksi toiseksi yöksi. Ollaan nyt yksi yö täällä ja sitten lähdetään pois. Mun mielestä teknisesti väärin, kun sä puhut savimajasta koko ajan. Se on paskamaja. Oikeassa olet sinä isopäinen poika. Se on paskamaja. Ja paskamajas nukkumista on yritettävää, kun tullaan Afrikkaan. Toi uhkaa tai autossa nukkuu, mutta lupaat, että yrität paskamajas nukkua. Okei. Kyllä mä yritän. Tuo katsoa kuinka paljon hyönteisiä sinne ryömiin olkien välistä. 10 loppuu sähkö ja sitten alkaa. Mitä mieltä terassista? Ei hullumpi. 2 melkein ihan muovituoli. Ihan kiva. Mikäs tässä lantoseinän nojailu? Mitä meillä eilen oli? Niin, meillä oli täys parvekkeet molemmilla. Joni olikin. Joo, oli sama hinta. Ja poreammeet ja muuta ja hinta sama luokka. Rapisi tuolta. Mitä, et tykkää paskamajasta vai? Taidat olla turisti. Oma vähän luksuksen perään. Siis tästä voisi maksaa euron per naama, niin 2 € tästä makin. Tämä maksaa 24 €, se on ihan hirvittävää riistoa. Ei ihme, että kansa on niin köyhä, jos tämmöiset hinnat. Mä otan täältä mun unilelun tonne paskamajaan. Mä nukun tää kainalossa. Välin ruiskin tosta noin. Huomenna lähdetään poniretkelle, missä voi tulla taas villielämää vastaan, niin on hyvä vähän opiskella, että miten Afrikassa.
Tietysti valo. Voin sanoa, että tämän hintalaatuisuuden on huonompi kuin niinku minkään. Minkään? Siis. Ei se hinta ole kyllä tässä pahin juttu. Ei. Mutta se niinku 24 € tämmöisestä on hieman liikaa. 10 minuuttia valojen sammumiseen. Yhdet saksalaiset kertoivat tuossa noin, ketä oli nukkunut viime yön tämmöisessä samanlaisessa mökissä. Että siellä oli joku käärme. Mutta joku ihan pieni vaan, niin siis tullut haitella niitä. Jos tänne tulee niinku pienikin käärme, niin kyllä se vähän haittaa mua. Mun päävieressä tuossa kakkaseinässä on tommonen halkeama. Täällä on joku pörjäinen. Kuulin ensin rapinaa ja sitten valoin, niin se humahti mun korva ohi. 4 metriä alueella on 5 tommoista tökkää tässä seinä. Käsiä menee. Vittu. Sellainen läpinäkyvä miniskorpionin näköinen. Tai mä en tiedä mikä vitun. Vitu alkieli se oli. Alkaaks kiinnostaa hyönteismyrkyt jo? Pikkasen täytyy myöntää, että on herännyt alustava mielenkiinto. On meillä myös tommosia jättikokoisia hämähäkkejä täällä. Jos siinä on yksi tuossa seinää pitkin vipottaa, niin tiedätkö sä, että tuo katos lisää? Vittu se liikkuu. Huuda. Äiti. Tuu hakemaan pois. Vittu se on ruma. Nyt se kuoli. Ei kuollut. Vielä juoksee saatana. Vittu se lähtee vaan kohti, mä pelästyin hitus. Vittu semmonen paska oli mus kiinni. Tuli iso vielä. En mä tiedä, on liiskasessa. En mä tiedä, missä meni. Näytä valmannut. Tossa on vielä mössöä siitä. Voi vittu. Mitä jos vaatteet on tänne sitä paskaa kanssa? Mä tiedän. Tossa kameralla onko sitä vaatteet päällä? Mitä tapahtus? Mun viereen laskeutui hämähäkki tuolta katosta. Nyt lähdetään oikeesti vittuun täällä. Mihin vittu se meni? Se on sängyssä. On tossa. Roikkuu ilmassa vielä. Aina vaan. Mä en halua, että se tulee mun jalkoihin se iso kari. Me ei tiedetä missä se iso on. Se on täällä jossain saatana viipottaa. Me myrkytettiin sitä, mutta ei se kuollut. Vielä semmonen juttu, että nää hämähäkit täällä ei oo mitään vitun kotisirkkoja. Ne tappaa. Mä menen ehkä autoon nyt nukkumaan. Ei. Toi hämähäkkä on paha. No toi oli jo veri. Ne vitun pienet läpinköiset nivelijalkaiset mun sängyssä mä jotenkin sulata, mutta noi vitun hämähäkit ei mene enää niinku, ei mene läpi enää saatana. Tän takia mä pidin sukat jalas. Viisas loti pitää sukat jalassa. Mitä? Vitun pörjään oli mun päässä. Oh. Paita. Vaan seppis jotain eeppisiä paskiaisia. No niin, tuppa sisään sitten suli ovi. Ja sit semmonen karvaamato lisää. No. Mitä aikaisemmin oli tuolla kämpillä.
Ei mulla periaatteessa et vastaa mitään, mutta onks pakko olla tyynyllä? Tyynyllä tämmösiä. Kohta tulee uni, kun sä autossa vedetään levyksi. Se kululee torakkaan pahin, mitä sängyn vierestä voi löytyä, niin tervetuloa Lesotoon. No, mikäs on aamunen meininki? Ei tää niin pahalta enää tunnu, kun aurinko paistaa. Yön kauhut ovat menneet. Edelleen tossa. Joo. Kuitenkin. Se on hauskaa. Et vaikka on aika paljon jo matkustanut, niin vielä menee ennätyksiä rikki. Karmein hotelli, huone, jos vaan koskaan ollut. Se on tossa. Nyt mennään vähän etsiä aamupalaa. Ja sitten me heitetään pieni hevosreissu täällä Lesothussa. Ja sitten me lähdetään Lesothusta pois. Hello. Hello. Oli paras hevosreissu, mitä mä oon heittänyt ikinä. Sama. Ne jokiyritykset varsinkin oli tosi siistejä. Siellä oli pari semmoista kohtaa, että oli niinku oikeesti liian HC, että pelotti liikaa ja sit voinut nauttia. 20 senttiä leveä polku, joka menee kiven päältä ja se kivi roikkuu. Niin että sen kiven alla on tyhjää ja se on hiukan kiinni siinä reunassa hevosen kanssa siitä. Ja rotkon pudotus 50 metriä vieressä. Takas tultiin onneksi toista reittiä, niin se oli, siitä pystyi vaan nautiskelemaan. Oli kyllä mahtava reissu. Kyllä. Ja se oli Lesoton parasta antia, eileillä oli Lesoton pahinta antia. Joten tämä on nyt nähty ja lähdetään kohti Etelä-Afrikkaa. Kyllä. Mitä teit? Heitin knubat. Kamera kädessä. Kamera kädessä, pisi vuorenrinnet alas. Tuossa HD-tekstin kohdalla on kunnon lommo. Nyt kun haavat on puhdistettu, on aika tarkastaa todelliset vauriot. Toimiiko? Näyttö on paskana, luulen. Ai perse. Toi on paha. Tää ei oikeesti kauhean kiva aina. Älä meinaa kovaa estä. Tötti pohjaa.
Tuopilla. Yeah, kill all the black children. Yeah. Tultiin koko Lesotho läpi Hanapohjassa 6. Raja menee kiinni, kello on 5:58. Mukavat 2 minuuttia ekstra aikaa. Ja rajamiehet oli vaan silleen, jota eurooppalaisia, joo, leimaapas. Joo, en edes kattonut mun passia. Tai mitä seuraava, ei siinä ole ketään. Sairaan pienen raja-asema. Ei, se puhuis puhelimessa, se eikö sun pistää luuria alas siksi aikaa, että se leimas meidän passit. Ajattiin eilen Lesotho läpi. Koko matka. Täytyy sanoa kyllä, että tosi upeat maisemat. On se niinku todella kaunis maa, mutta ihan järkyttävä niinku köyhä. Koko maa asuu slummiolosuhteissa. Nyt ollaan matkalla rannikolle suuntana Wild Coast eli villirannikko.